No niin, nyt ois pojat niin, että pitäisi järkätä enemmän alkoholittomia tapahtumia, ei haluta antaa fukseille sellaista kuvaa, että dokataan vaan koko ajan. Joo, kannatan. Kyllä tuo ihan hyvältä idealta kuulostaa. Ok, tehdään sitten näin. Mitä vittua, miksei täällä oo ees kaljaa, ihan paska tapahtuma, lähen kyllä taas kellariin juomaan kaljaa perkele. No voi vittu, ihmiset kaikkoa kun ei oo kaljaa. Ok, haetaan sitten kaljaa. Lol, mitä helvettiä, mihin kaikki on täällä ihan kännissä, tänhän piti olla alkoholiton tapahtuma, eroan vittu killasta lol. No helvetti, sehän meni ihan päin vittua, kokeiltaisiko sitten tällaista lajikokeilua? Joo, hyvä ajatus, kannatetaan. Joo, kyllä mä oon ihan messissä. Mitä vittua, mähän oon täällä ihan yksin. Nyt helvetti jätkät, kaikkien piti olla messissä tuolla urheilemassa, mutta siellä ei ollut ketään. No oli just siinä päällä afterworkit sovittuna, niin en ehtinyt, olispa edes jatkosauna. No mutta huomenna on onneksi sentään sit. No sinne mä voin tulla juomaan kaljaa ja viinaa, perun tästä vaan nää kaverin häät ensin. Lol, ei me vittu ikinä saada järkättyä mitään alkoholittomia tapahtumia, kun nää jätkät on niin dokuja perkele.